Hello. Nyt olisi tarkoitus yrittää rakentaa jonkinlaista arcade-ohjainta tai mitä sen onkaan. Tämmönen pieni paketti tuli joskus aikoja sitten ja täällä on vaikka mitä härpäkettä johtaa sen sellaista, niin puran tämän paketin ja näytän, että mitä siellä sisällä on. Palaan nyt pojaan. No niin, nyt kun vähän purettu, niin siellä löytyy tämmönen arcade joikkari. Niin siellä on tommonen mikrokytkimet siellä sisällä. 4 kappaletta ja siinä on itse liitin. Ja sitten tässä on itse, mikä tämä nyt onkaan, PS3, PS2, PC, joystick ja tässä on nämä input portit, tai mihin voi pistää nämä nappulat ja joikkarin ja tästä nyt vissiin pystyy rakentamaan minkälaisen haluaa. Ja olisiko siinä joikkarin sisääntulo ja ulostulo tälle joholle. Eli tässä toisessa päässä on PS2 ja sitten USB-portti ja sitten painonappula on just tällainen. Ei mikään paras mahdollinen, just tämmönen mahdollisimman halavan tuntunen, mutta katsotaan jos näistä saisi jotain ja siellä vielä lisää näitä nappuloita ja nyt se joikkarin pallokin on täällä. Näillä eväillä ja kohta näytän, että minkälaista puutavarasta pitäisi saada jonkinlainen ohjaan. Ciao. No niin, aikani tongittua puutavarata. Löysin tämmösen mukavan vanerilaveri, mikäli onkaan, mutta se on vähän turhan paksu minun maku. Se on noin 2 senttiä paksun kun tuon pelinappulan syvyys on vain sentti, niin mä en tiedäpä, onko se kovin järkevää tunkea tuohon se joikkari ja kaikki nappulat. En tiedä, mutta siellä on jotain ylimääräistä puutavaraa, mitä voi käyttää, niin vaikka sängystä teen perhana ohjaa. Siellä vielä jotain muutakin roinaa. Mutta enköhän minä nyt näistä yritä jotain saada kasaan ja en tiedä, vaikka tommoset tikkat vois tehdä. No, tutkitaan. Eli nyt on visio hieman hahmottunut ja kiinnityssysteemi on vähän sellainen, että mä en halua tehdä tässä niinku täysin umpinasta tai suljettua kokonaisuutta, että pitäisi niinku saada tämä systeemi jotenkin auki. Ja sitten mä löysin. Mulla on ollut tämmöiset alumiiniraudat. Ja tarkoitus olisi, että tämä pelilauta olisi tässä kiinni ja sitten saa saada hiuvattua auki ja sitten pystyy tehdä kaikki kytkennät tähän, että tässä olisi tämä kokonaisuus kiinni ja että tässä olisi vaan tämä runko, että missä se on kiinni, tämä minun ohjain. Tästä mä nyt yritän väsätä jonkinlaisen ohjaan. En nyt tiedä miten tarkalleen. Ja tässä on tämmöistä puutavaraa, mikä nostaa vähän tätä korkeammaksi, että mahtuu toi joikkari tuonne sisälle, että se olisi vaan jäänyt tommonen noin 2 senttiä. Ja joystickin korkeus oli joku semmonen 4 senttiä, niin ajattelin joku semmonen 6 senttiä korkea. Mietin vielä tätä, pitäisikö se vaihtaa vähän pienemmäksi, kun se on 2 senttiä. Muuten tosta tulee liian painava, että jos pelaa vaikka polven päällä, niin että se ei liian painavakaan saisi olla. Niin mä nyt mietin, että miten mä teen tähän lukituksen, että se saa lukitettua tähän paikalle, että se rupeaa liukumaan tästä ees taas. Että tämmöiset oli minun visiot, että eiköhän me näistä saa
taas jotain järkevää aikaiseksi. Että katso, että minkälainen soppa tämmöisestä syntyy. En tiedä, teenkö tässä välissä mitään päivitystä, mitä ehkä joku pienen. Mutta katsotaan, että saanko minä tästä minkäänlaista tuotosta valmiiksi. Nyt on sitten puutavaraa leikattuna ja hiottuna ja mietitään nyt tätä kiinnitystä, että miten tämä kiinnitetään sitten esimerkiksi, miten nämä kiskot saadaan kiinnitettyä kunnolla. Varmaan joku ruuvipatentti pitää keksiä näille, että se lukittuu tähän kiinni. Sitten mietitään reijitystä, eli noiden nappuloiden sijainti, että minkälainen se on sopivana. Ja taas sitten tulee seuraava päivitys, kun tulee. Tahtojen taistelu. Näin oli mulla tuollainenkin. Mutta tosiaan tästä nappuloiden layouteista, että mietin, että onko tämä kuitenkin liian alhaalla. Että just tässä sopivasti meikäläisen käsi tässä reunalla on, mutta olisi kyllä voinut olla vähän tällä korkeammallakin se kunnolla lepää, mutta en tiedä. Pitää sitten vielä tuohon tehdä reikä joikkarille ja sitten tähän 2 nappia vielä, kun kerta niitä on. Niin tuossa se on nyt. No siinä on nuo kiskot paikalleen. Sitten vähän hioa ja joikkarisia jotenkin pitää saada. Ja sitten me pistin katsotaan kytkennät. Siellä on striimiä. Nyt ollaan päästy tällaiseen tilaan, että pitäisi alkaa johdottelun katsomista ja sitten tiedä, että teenkö mä tästä minkälaista videota, mutta no vähän nyt on huono valaistus, mutta siinä on nappula paikoilla. En tiedä, että olisiko pitänyt olla hiukkasen lähempänä nämä, mutta sitten olisin ajatellut, että miten nämä välit olisi pysynyt kunnolla paikoillaan, mutta kyllä tää nyt ihan toimiva on. Tämmönen prototyyppihan tämä on jo. Niin täältä pitäisi näkyä kaikki nuo startit ja down left ja selectikin on siellä ja mitäs siellä on? Vaikka mitä. Mutta mä pistelen näitä piuhoja paikoille ja mietin tämän kiinnitystä, että ilmeisesti no kyllä siellä ruuvit menee. Ruuvaamalla voisi saada kiinni, mutta en sitten tiedä vielä, että miten pistän kiinni tähän päälle. Siis alle, mutta päällä kuitenkin. Mutta se selvii sitten joskus myöhemmin. Tämä on vaan semmonen koevedos, että mä pistän kiinni ja vaikka tunkasen koneeseen kiinni ja katsoa, että miten pelittää. Et sitten helposti pystyy vaihtaa säädöt, jos haluaa nappuloitten sijainnit vaihtaa, vaan miten se nyt onkaan. Määrittää nappuista. Ainakin nyt on nämä johdot pistetty paikoilleen ja nyt kun pitäisi tunkea tämä johto uspiin, niin pitäisi huomata koneen, että siellä on joku. Katsotaan huomaako. USB-syöttölaite. No sitten yritetään kokeilla jotain peliä. Että milläs me voitais aloittaa. Kalaako vaikka Super Mariolla.
inputtia ja konfaa. Ja ainakin tää huomaa. Aika siisti. Sitten voisi olla A, B, select ja startti. Startti siitä. Tänä voisi olla itse asiassa turbo näppäimet voisi olla siellä. No niin, ja sitten mikä on resentti. Näin täällä on. Pistetään tällainen. Se meni hienosti. Ja saako tämä itse actioniin? Näkyykö? Ei löydä. Miten tämä toimii? Mitä käsitystä? Tää toimii niin kuin pitää. Ihan hyvältä vaikuttaa. En sitten tiedä, että te sitten kun pelaa vaikka tappelupelejä, että tätä nyt ei sitten kannata pelata tätä peliä ollenkaan. Ihan totuttelemista vaatii pelata tälleen joystickin kerran. Tää ainakin toimii, jos ei muuta. No heti pikkei. Kokeillaan jotain muuta peliä. Eli siitä. Oh jes, joo. Mitäs me kokeillaan? Shoot'em uppeja vaikka. Toimisiko tämä? Ei toimi heti. Tiedä näkyykö se. Tietysti kannattaa pistää. Onks nää sitten automaattisesti? Toivon mukaan. No tässä menee muuten väärin. Jos huomaatte. Eli jos vasemmalle se menee ylös, oikealle se menee alaspäin. Alas, niin sitten se menee vasemmalle ylös sitten oikealle. Ehkä ei ole aivan oikein. No. Se ei muuten valitse.
onko se sitten... No, näpäs pois. Onko se niin, että jos katsoo asetuksista, niin onko täällä sitten semmoinen kuin laitehallinta ja jossain ja kaikki on pieni, ei laitehallinta kun laitteet ja tulosten, ei se kyllä näy, mutta yritetään. Onko se tämä USB Gamepad? Sitten sieltä ominaisuudet. No mistä pystyy näkemään noin muuta asetuksia? No ei kyllä täällä. Mutta ainakin sitten peliohjelman ominaisuudet ja onko sitten ominaisuudet. Ja nyt sitten näkyy. Onko mulla sitten väärinpäin pistettynä toi? Jos mä painan ylöspäin, niin se menee oikealle. No nää nyt ei mene ihan järjestyksessä noin nappulat, mutta... No, mitäs mä nyt sanoisin? Vaikuttaa toimivalta, että mä säädän ja otetaan uusiksi. Moi takaisin, ja oli sellainen juttu, että tämän joikkarin olisi pitänyt olla niinku tälleen vaakatasossa asennettuna, niin sitten nämä napit olisi ollut oikein, mutta eihän tässä niinku kerrottu, että mitenpä tää niinku pitää olla, niin pitääpä sitten huomenna kääntää. Eli jos on semmoinen peli, missä ei pysty vaihtaa nuolinäppäimiä, niin sitten ei oikein pysty pelata, niin ei sillä voi mitään. No ei nyt varmaan näy kunnolla, mutta katsotaan, että näistä mikä toimii. Sitten huomasin, että hieno LED-valohan siellä palaa, niin tuolla on mulla startti ja selekti, niin mennään vielä niille paikkaa keksiin. Tuskin peliä nyt kuuluu. No, purkaa tulee. No, voisiko tehdä muuta? Ei. Tiedätkö tästä peistä mitä? Mä kyllä pistin nämä napit tässä. Ja tuossa tekee. Joo. No. Perfect. Hyvin mä saan kyllä pelata. Lose. Kyllä mä sen. No sitten tästä. No. Ja kyllä tää nyt toimii, mutta pelaaja ei vaan toimi. Että yhtään en kyllä osaa tällä pelata, kun en pahammin harjoitellut. Ei mitään muuta kuin noin. No, sehän on heitti.
Mutta ei kai tästä mitään muuta. Tämmönen oli tämä minun päivän projekti. Ei kai tässä muuta kuin, että minä varmaan rupian tässä harjoittelee pelaamista tällä Arcade härvelillä. Pitää katsoa, jos joskus sitä sitten, jos sitä joskus tekisi jonkun Arcade kabinetin tai vastaavaa, niin sitten voi sillä pelata. Lähteekö tää irti? Lähtee. No ei tätä viti hirveen tiukkaa pistää kiinni, että mitä ottaa irti kuitenkin jossain vaiheessa. Sellainen oli tämä minun projekti. Ei siinä muuta kuin kiitos, jos joku jaksoi katsoa minun epämääräistä härväilyä. Se on vaan game over.